No niin, tässä on mun gravel setuppi seuraavalle reissulle. Olisi tarkoitus lähteä Ahvenanmaalle 4 päiväksi pyöräilemään. Ja no, mä pienen esittelyn, että mitä laukkuja mulla on. Ortliebin laukkujahan mulla suurimmassa osaksi tässä on ja mitä ne pitää sisällään. Aloitetaan täältä peräpäästä, eli Ortliebin Seatback 16,5 litrainen laukku. Käytännössä katsoen mulla on siellä asumus eli teltta ja sitten makuubussi, tyyny, makuualusta. Ja mitään muuta siellä ei oikeastaan ole. Ei sinne hirveästi mitään muuta enää mahtuisikaan. Sitten frame bag, 4 litrainen Ortliebin vedenpitävä laukku. Sinne powerbankia menee sinne, kameratarvikkeita, työkaluja. Tällä hetkellä se on aika lailla tyhjä, se jää aina puoliksi tyhjälle, mutta se on ihan hyvä olla vähän varatilaa. Jos tulee jotain ostoksia, ruokaa, snäkejä ja sun muita, niin saa sitten kuljetettua niitä. Tää on sellainen, multitool on siellä ja sitten pistän sinne avaimet lompakon. Ehkä jotain snäkejä jos tarvii. Snack bag, siinä on pian kameraa tai juomapulloa ylimääräistä, se on ostettu kaupasta. Sitten edessä Ortliebin handlebar bag. Hetkinen, tää oli 14 litrainen. Muistaakseni. Molemmilla puolilla on tällaiset taskut, sinne voi laittaa, nyt on 3 jalka nyt tällä hetkellä. Molemmilla puolilla on taskut ja sinne voi laittaa mitä ikinä haluukaan. Juomapullokin ehkä just mahtuu tohon noin. Eli täällä on mulla housut, pari takkia, koretakki, alusvaatteet, sukkia, pitkähihainen paita, teepaitoja ja drone löytyy vielä sieltä, se on tuossa päällimmäisenä. Forkbagit 4,1 litraa, on se pienempi malli. Täällä on kaikki kuivamuonot on siellä. Olisiko yhteensä 6 pussia kuivamuonoa siellä. Sitten toisella puolella on sama. Ja siellä on peilitön järkkärikamera on siellä ja sitten sellainen pussukka, missä on kaikkea työkaluja. Linkkari, taskulamppua, kameranakkuja, tämmösiä. Pyörässä oli sellainen hassu juttu, että tässä on yksi kiinnityspiste hiilikuituhaarukassa. Ja no, tästä tulee mukana sellaiset kiinnitystelineet, millä sä saat sen ilmeisesti alumiiniteräsrunkoa, mutta hiilikuituhaarukkaa. Siihen tulee sellainen, että sen saisi puristettua kiinni siihen, mutta hiilikuituhaarukkaa sitä ei saa käyttää, joten laitan tonne kumimaton tai vanhaa sisuria laitoin tonne väliin, tämän telineen ja haarukan väliin, ettei se hierry siihen hiilikuituhaarukkaan. Ja sitten sähköteipillä monta kiekkaa siihen. Ihan on hyvin tuntunut nyt useamman reissun toimivan. Ei ole muuta vaihtoehtoa. Tykkään näistä haarukkalaukuista sen verran. Joo. Sellainen setuppi meikälle. Tällä olisi nyt tarkoitus 4 päivää Ahvenanmaalla kierrellä nyt. No, toivon, tietenkin tuossa on puhelimelle teline on tuossa Quadlockin teline. On siinä.